Είναι μεν αυτό βαθμό. Joo. Aika muista. On se vaan. Ehkä rauta. Minkä takia tosta? Otettu sijoitteet pois tosta kohdasta. Se on aikaa. Ohjelma.
On tää kyllä nätti peli. Oh. Siellä on vähän muuttunut nää. Joo. Jos varsinkin nyt tunnet kohtaa kasvattaa nimittäin. Se oli nimittäin musta pilvenä. Se outo nähdä ihan tällä mekaanisesti. Minkälaisia nämä systeemit? Joo. Siinä on kuomu painistus. Aika herra. Painistus. Joo, kun kuomu kiinni. Siinä on MiG 21 bis. Joo. Mikä tuo on? Kyllä siinä on kuule nippeli ja nappeli. Kuvaa tässä tekee joskus suomenkielisen ohjelma tuohon simulaattoriin. Varajarru. Siinä on kyllähän... Onko siinä pommi? Joo. Siinä on turvalaukset. Siinä on... Siinä saa se. Tuommoisen. Mitä sieltä on? Miti se juosta? Joo. Ihan joku viimeis. Joo. Sanoikin, että se tonkin oli, tai sitä varten pietti. Okay.